frisbeillä ja golfilla yhteistä on frisbee golf. Niin, läppää. Otetaan uudestaan. Ja... Heitetään. Mikä ne kaksi oli? Hei, heitä ne. Rinne ja hämähäkki mies. Okei, okay, okei, okay, okei. Okay. Siinä on vaan kuva. Toinen kärsi. Mä tulen pelottelemaan, kun ei yhtään mua. Kerro, oliko joku erityisen helppo? No, helpoimpia liikkeitä oli varmaan ne perus. Moi taas. Eli aggressiivinen laji. Mutta pitää aina muistaa kontrolloida sitä Suomen kieli taas halus vaihteeksi. Ole hyvä. Tänään saatiin narulla hyppymisen, eikö vähän... Uudestaan. Osu! Mä osuin siihen, mä osuin! Et sä kuvannut mitään? Ei. Miksi sulle maksetaan tästä ihan oikeesti? Aika... mielenkiintoista. Varo, että mä törmäs sun. Mä en kaadu. Eli joka ikinen jälkeen... Joka ikinen aloittaa. Tule. Tule koira. Sä oot nipa. Nipa, nipa. Näytä palkkaa silleen, että sun... Nipa, katso mikä täällä on. Missä se on? Hei. Niin se katos. Jos hän alkaa kaatua esimerkiksi sivuttain, se pystyt saattamaan hänet takaisin tänne keskiin. Tälleen mä tästä. Joo, joo, mutta ole ehkä sentin verran pois. Ja sä ainoastaan otat... Niin. Jos kaatuu. Et kaadu se nyt. Et sä kuitenkaan vetää, että mä pääsen tähän tasapainoon. Ei! Siinä. Näin. Noniin, nyt. Mitä sä mulkkasi, hä? Mene pois. Vaihtopenkillä huilailemassa. Ja tuntui vähän, että mä oon niinku jotenkin... Miks sä menet sinne? Oot sä häpeissäs musta? Sä häpeät mua. Kyllä joku tulee aina sut nostamaan. Muista sen. Elämän tärkeitä neuvoja. Erittäin syvällistä. Elämä on niin kuin...